Terveisiä täältä Jyväskylän Harjulta. Tänään artistihaastattelussa tangokuningas, iskelmälaulaja Tommi Soidinmäki. Terve. Terve. Ja tervetuloa mukaan. Kiitos. Tässä oli aika paljon aikataulun vääntöä, mutta onneksi tämä onnistui. No mahtavaa. Miten sulla on kesä mennyt? No kiitos kysymästä. Nyt alkaa niin kuin näkyä valoa tunnelin päässä. Varmaan kaikki tietää, että mihin viittaan. Että kyllähän tämä viime vuosi ja tämäkin kevät on ollut aika semmoista haastavaa aikaa. Mutta nyt näyttää siltä, että pikkuhiljaa kalenteri taas täyttyy ja elokuuta kohti mennään, että tämä maailman ensi-ilta Kulkukoirat musikaali saa ensi-illan sitten sille. Ja 9. niin kuin studioalbumia nyt viimeistelee ja sen olisi määrä niin kuin sitten julkaista lokakuun tienoilla. Olit mukana tangomarkkinoilla 2004 ja sinut valittiin tangokuninkaaksi. Niin voisitko kertoa, millainen prosessi se kilpailu oli ja minkälaista on tangomarkkinoilla? Nyt tulikin heti alkuun tämmöiset suuret kysymykset. Mä olin 21-vuotias muistaakseni, kun osallistuin. Ja tää pakko kertoa sen verran pohjaa, että mä olin 2000 vuonna ensimmäisen kerran, jossa silloin ei mennyt ihan kaikki putkeen, että unohdin sanat ja melodia ja lähdin kotiin kasvamaan. Ja se oli semmoinen niin kuin kimmoke, että oikeastaan haluan onnistua siellä Raision Kerttula hallissa uudelleen. Ja lähdin tekemään sitten vuonna 2004 ihan pitkäjänteistä työtä lauluopettajieni Turkka Mannisen ja Maija Hapuojan johdolla. Tutustuttiin tangomusiikkiin ja tangoon. Ihan purettiin se niinku pieniin palasiin argentinalaista tangoa myöten. Ja se oli hyvinkin kasvattava puolivuotinen kokemus. Ja oppi itsestään laulajana hyvin paljon. Ja kyllä se on näin, että ilman niin kuin treenaamista ei voi saavuttaa mitään. Kyllä töitä pitää tehdä. Ja tietenkin jos miettii tangomarkkinoita, niin se on kuitenkin Suomen kaikkien aikojen niin kuin pisimpään kestänyt laulukilpailu. Et sieltä on monet ponnahtanut pinnalle ja mahdollistaneet sen laulajan työn. Että pitkä historia tällä kilpailulla ja kunnia olla yksi osa sen historiaa. Mikä on sun lempitango? Mun yksi lempitango, ja se lähtee hyvin pitkälle niin kuin siitä sovitusmaailmasta, on Soittakaa lujempaa. Jorma Toiviaisen ja Timo Forsströmin voittoisa tango vuodelta 2002. Se oli myöskin mun finaalitango, tai yksi finaalitangoista. Ja se jotenkin, ja sitten nimenomaan tämä versio, minkä Mika Toivonen teki sitten allekirjoittaneen ekalle levylle. No miten sulle valikoitu just iskelmä omaksi genreksi? Iskelmä ei niinku varsinaisesti koskaan ollut mun genre. Okei. Ei, että mä itse kuuntelin paljon Elvistä ja Johnny Cashia muun muassa ja näitä jenkkilauleja. Totta kai niin kuin vanhemmat niin kuin kuunteli sitä iskelmämusiikkia, siellä oli laillakin Musta Olavi Virta ja tietenkin näitä uudemman ajan tähtiä. Kyllähän niin kuin se iskelmämusiikki, se on aina ollut kuitenkin osa meidän suomalaisuutta ja se on semmoista niin kuin, se on määrätyllä lailla paljon suorempaa kuin moni muu niin kuin genre, että siinä kerrotaan asiat suoremmin ja tavallaan niin kuin kansanomaisemmin. Kyllä jotenkin mä niin kuin näen, että se on aina tulee olemaan osa meidän kaikkien identiteettiä. Iskelmämusiikki on hirveän paljon tietenkin muuttunut vuosien varrella. Että se kultainen, voisi puhua niin kuin oman elämänkaaren aikana, niin ainakin itse näin ja koen ja olen kokenut, että se iskelmän kulta-aika oli se 90-luku. Että sen jälkeen on sitten hyvin paljon se iskelmä lähtenyt niin kuin fuusioitumaan. Että eihän tänä päivänä oikeastaan, mitä on iskelmä, mitä on pop, mitä on rock, että kun ne on ne kaikki genret mun mielestä niin kuin alkanut varjoimaan vähän toinen toisiaan. Totta kai se lähtee myös liikkeelle tekijöistä, että tekijät on yhdistäneet enemmän voimiaan eri genrejen välillä. Ja totta kai on sitten tietenkin perinteinen vanhan liiton tanssi-iskelmä ja näin päin pois. Että en mä usko, että sekään minnekään katoaa, mutta mikä sitten on tulevaisuus, niin sen aika näyttää. No sä teet sekä tanssilavakeikkoja että konserttisalikeikkoja ja sitten myös esiinnyt musiikaaleissa rooleissa. Niin onko näistä joku semmoinen mieluisin työmuoto?
No kaikki oikeastaan niin kuin tukee toinen toisiaan. Että näyttelijän polun kautta on saanut paljon semmoista niin kuin itseilmaisua lisättyä. Mä olin todella kova jännittäjä silloin nuorena, kun alalle tuli. Että ihan spiikkejä myöten oli kaikki kirjoitettu kansioon siihen aikaan. Ja se jotenkin on tavallaan avannut sitä omaa niin kuin, taiteilija minä enemmänkin. Ja konsertit se on aina semmoinen niin kuin haastava luku sinällään, että se on kuitenkin, siinä sä oot hyvin paljaana. Et näyttelijän työssä voit mennä niin kuin roolintaa. Aivan. Ja tanssilavakeikoilla esimerkiksi tai festarikeikoilla, niin siellä kuitenkin myös se yleisö keskittyy toinen toisiinsa. Niin. Mutta konsertissa ollaan aika niin sanotusti sielu avoimena ja hyvin paljaana, koska silloin niin kuin katsoja näkee pienimmätkin liikkeet ja kasvojen liikkeet ja näin. Että se oikeastaan minun mielestä se kaikista haastavin näistä kolmesta. Joo. Mutta rakastan sitä hyvin paljon ja luulenpa, että tulevaisuudessa oma polkuni totta kai teen ilman muuta niin kuin tanssilavaa ja festarikeikkaa toivon mukaan tulevinakin vuosina, mutta kyllä mä niin kuin huomaan, että niitä työtarjouksia ne koko ajan niin kuin menee enemmän sinne konsertti- ja näyttämöpuolelle. No, sulla on muutakin tässä työssä, muutakin kuin musiikkia. Mä oon aina tottunut niin kuin tekemään, tai aina halunnut pikkupoista lähtien tehdä käsillä kaikkea. Niin sitten tuli tää 3 vuotta sitten tää korudesign. Ja sekin on niin kuin määrätyllä lailla avannut tosi paljon uusia ovia. Ja en olisi ikinä uskonut, että siitä Exokoru-sarjasta, se oli siis ensimmäinen, joka tuli, että siitä niin kuin se jalostuisi näin moneen muuhunkin, ja nyt on tilattu jo syksylle taas 2 uutta ja ne on niin kuin valmiina. Teet sä itse biisejä? Miten sun biisit syntyy? Kyllä niin kuin niitä muutamia olen tehnyt, mutta mulla on ympärillä sitten nämä hovisäveltäjät ja sanottajat, ja he kuuntelee. Kaikista tärkeintä myös musiikin tekemisessä on se, että se vuorovaikutus tekijöiden kanssa. No onko omasta tuotannosta joku biisi tai joitakin biisejä, mitkä on niin tärkeimpiä itselle? Sanotaan näin, että varmaan niin kuin se, mistä kaikki lähti, eli laulu Joutseni. Julkisuus on osa työtäsi ja oot hoitanut sen kyllä mallikkaasti. Niin miten sä teet kaikki ratkaisut sen suhteen, että mikä on julkista? Kun pyrkii olemaan aika pitkälle, tai niin kuin onkin oma itteni. Ihan se sama Tommi. Ainahan se tietenkin se määrätty artisti Tommi on siellä lavalla, mutta niin kuin yleisön ja median ja muiden kohtaamisessa niin pyrkii aina olemaan se oma itsensä. Niin mä uskon, että sillä on niin kuin päässyt varmaan aika pitkälle ja on silleen kuitenkin aina se yhteistyö niin kuin molemmin puolin, että kunnioittaa mediaa ja media kunnioittaa mua. Ja varmaan semmoinen myös yleisön puolella se kunnioitus ja semmoinen niin kuin arvostaa sitä yksityisyyttä. Enkä mä ole ikinä ollut silleen, että en puhu tai en ota yhteiskuvia, jos on vapaalla. Se on osa tätä työtä ja tätä ammattia ja se on niin sanotusti se on hyväksyttävä. Edellinen artisti Niko Rimbacher esitti seuraavalle artistille kysymyksen. Eli nyt sinä. Mitkä on ne elementit, mitä kuuntelet musiikissa? Mitkä jutut tekevät biisistä hyvän? Kun ikää tulee lisää, niin tekstin merkitys on kasvanut ihan valtavasti. Että kyllä siinä pitää olla tarttumapintaa. Aina yritetään löytää niin kuin jotain uutta. Totta kai paljon ja suuri osa maailmassa on musiikissakin keksittyä, mitä tulee niin kuin kevyen musiikkiin, mutta tekstimaailman puolelta jotain uusia kielikuvia, tämmöisiä näin. Kyllä niin kuin, jos sanat on tärkeä, niin kyllähän se on tietenkin totta kai, että se melodia on tarttuva, mieleen jäävä. Sovituksella on myös valtava merkitys, mihin kappaletta niin kuin tavallaan, mihin suuntaan sitä lähdetään viemään. Et kyllä se on, mä sanoisin näin, että se koko kokonaisuus on tärkeä. No, mikä on sinun kysymys seuraavalle artistille? Mitä musiikki ja musiikkiteollisuus on vuonna 2030 Suomessa? Minusta saa hyvin positiivisen ja iloisen, myönteisen kuvan. Niin mistä saat energiaa ja voimaa? No kyllähän se kaikki lähtee tavallaan siitä, että on ne peruselementit elämässä niin kuin kunnossa. Totta kai niitä, niin kuin sanoin, surua ja niitä pettymyksiä ja tämmöisiä elämä pitää sisällään, mutta no nyt mä sanon itse näin. Reijo Taipaletta, ketä pääsen esittämään elokuussa, niin häntä lainatakseni, tai ihan nyt melkein suoraan käsikirjoituksesta, niin
pitää olla niin kuin onnellinen siitä, että saa herätä uuteen aamuun, avata silmät ja kaikki se, mitä ympärillä on, terveys, läheiset, ne ei ole itsestäänselvyyksiä. Niin ne on ne asiat, miksi aina niin kuin pyrkii näkemään sen positiivisen niin kuin kulma elämään ja semmoisen valon. Joo. Ja ne kanssaihmiset, että se, että sä hymyilet mulle, mä hymyilen takaisin, sekin on semmoinen hyvä, mukava vuorovaikutus. Ja luonto, se on mulla ollut aina mä oon pieneltä kylältä Pylkönmäeltä lähtöisin, niin se luonto on ollut aina osa niin kuin lapsuutta, nuoruutta, niin sillä on kyllä ollut mulle kanssa semmoinen niin kuin parantavakin voima. Minkä elämäohjeen antaisit muille? Hakea siitä jokaisesta hetkestä aina sitä, niin kuin se positiivisuus edellä. Että se negatiivisuus on yhtä lailla rintarinnan kulkeva, mutta se negatiivisuus imee hirveän paljon itsestä ja ympäriltä olevilta, että yrittäisi niin kuin nähdä niitä asioita. Että ei tässä oikeasti kuitenkin monessa suhteessa elämässä on paljon hyvää. Mennään kesäspesiaal jompikumpi osioon, No eli niin. valitse aina toinen. Kesäkeitto vai grilliruoka? Tää on paha heti alkuun, että riippuu vähän keleistä. No, kyllähän se kesään kuuluu grillaaminen, grilliruoka. Joo. Suklaapehmis vai mansikkapehmis? En ole mahdoton jäätelöystävä, mutta no, sanotaan nyt mansikka. Okei. Päivän kakkara vai kissankello? Päivän kakkara. Noniin. Järvenranta vai merenranta? Järvenranta ehdottomasti. Vesipuisto vai eläintarha? Eläintarha. No. Minigolf vai rullaluistelu? Todennäköisyys siihen, että mä selviän hengissä, niin minigolf. Mustasukkaisuutta vai la Cumbarsiittaa? La Cumbarsiitta. Okay. Katri Helena vai Paula Koivuniemi? Nämä on nyt taas näitä vaikeita. Molemmat on erittäin hienoja leidejä. No, Paulan se sähäkkyys. Paula Koivuniemi on. Okei. Okay. Reijo Taipale ja Rytmitytöt vai Eino Grön ja Metrotytöt? Reiskan valitsin jostain syystä tässä kohtaa. Joo. No sitten Väiski Kutonen ja Utopia vai Pertsa Neumonen ja PH:n Rytmisukat? Mennään Väiskillä. Minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia sulla on? Tietenkin se, että saisi tehdä tätä työtä Niin. tällä niin kuin mentaliteetillä ja tällä niin kuin monipuolisella kulmalla, mitä nyt on saanut niin kuin avata ja jalostaa ja näin. Mutta kyllä tietenkin on neuvottelutkin itse käynnissä, niin ensimmäinen elokuva rooli. Okei. Että mua se näytteleminen kiinnostaa yhtä lailla tietenkin kuin laulaminen ja näin, mutta jotenkin se näytteleminen, mä oon pikkupoikana kirjoitin jo ensimmäisiä käsikirjoituksia varmaan 6-7-vuotiaana. Okay. Ja mulla oli niinku suuret esikuvat, oli Spede Pasanen ja Vesa-Matti Loiri. Joo. Ja tein myös näitä visailuja sitten sukulaisille ja serkuille, vähän niinku henkeen Spedes-pelit. Et se semmonen niinku, se luovuus on kuitenkin siellä aina ollut, vaikka oli pitkään mullakin haaveena yleisurheilijaura. Mutta kyllä se on se luova työ niin kuin aina. Se on aina niin kuin jotenkin kiehtonut. No hei, oikein paljon kiitoksia haastattelusta. Kiitos, oli mukava olla vieraana. Joo, ja onnea kaikkiin uusiin juttuihin, mitä sulla nyt on tulossa. Kiitos ja onnea ja kaikkea hyvää myös sulle. Kiitos. Ja kaikille katselijoille hyvää loppukesää.